Morjesta. Kyllä tää Suomen luonto tällään kesällä vaan on komeet, vai kuinka? Tällä maalla on sillain ihan mukava asustella. Linnut meillä vähän lipertelee ja lauleskelee ja ihmiset on aika lepposta sakkia pääsääntöisesti ja muutenkin elämä on aika verkkasta. Ja kyllähän tää niinku mieltä rauhoittaa tämmönen maalaismaisema ja käveleminen täällä niin sanotusti mettän keskellä. Huomattavasti enemmän kuin hektisessä kaupungissa. Jotenkin siellä kaupungissa vaan se elämä vaan on väkisinkin sellaista hektistä ja muuten sellaista niin kuin kauhean kiireisen olosta ja muuta. Tänne kun tulee, niin sillä on niin kuin mieli lepää, kun katsoo tästäkin tätä maisemaa, että tie vaan menee tonne mettään ja kääntyy siitä sitten sopivasti tonne vasemmalle. Tietysti onhan täällä vähän pirusti hyttysiä ja kaikkea muuta, mutta ei ne sinänsä haittaa. Mikä niin kuin meidän kannattaisi Suomessa pitää kiinni siitä, että meillä pysyy oikeasti tämmöinen luonto ja mahdollisuus tähän luontoon ja ihmisille niin kaupungissa kuin maaseudullakin mahdollisuus olla siellä luonnossa, tehdä siellä luonnossa asioita, nauttia siitä luonnosta, antaa sille luonnolle mahdollisuus tukea sitä meidän ihmisten henkistä hyvinvointia, mitä se tukee. Kuitenkin huomattavasti enemmän kuin televisioviihde, pelit tai käveleminen keskellä kaupunkia. Eihän se ihan tuulesta temmattua ole sekään, että minkä takia siellä kaupungeissakin tarvitaan niitä puistoalueita ja metsäalueita sun muut. Kyllähän näillä kaikilla on niin kuin joku syy. Ja se syy on just se, että tällainen metsä vaan rauhoittaa ihmisiä. Ja sit se, että onhan täällä maaseudulla asuessa, niin onhan täällä oikeasti semmoinen niin kuin yhteisöllisyys tosi hyvällä tasolla, että eihän täällä sillain niin kuin jos sä jeesiä tarvit, niin yleensä sä sitä saat. Sä tarvit apua johonkin. Onhan se täälläkin vähentynyt kaikki talkoohenki. Ei täälläkään sitä enää siinä määrin ole, kun sitä on ennen ollut. Ennenhän sitä on ollut kaupungissakin tosi paljon, mutta viimeisiä aikoina, kun mekin asuttiin kaupungissa ja kerrostalossa, niin eihän siellä taloyhtiön talkoissa oikeasti käynyt ketään. Että eihän se niin kuin semmoinen yhteisöllisyys ja semmoinen, niin se on niin kuin kadonnut käytännössä kokonaan jo kaupunkialueella. Tosin koko ajan se katoo täällä maallakin, mutta täällä se on vielä vähän jäljellä. Ja jollain tavalla sitä pitäisi niinku luotua lisää ja elvytettyä sit. Miten sitä sitten saadaan elvytettyä, niin en mä tiedä. Ei mulla ole siihen mitään yksiselitteistä vastausta. Jos mulla olisi, niin mä korjaisin senkin asian. Mutta ainakin mä koitan itse auttaa toisia niin paljon kuin mahdollista, kun vaan rahkeet riittää. Enkä aina ensimmäiseksi vaatimassa vastapalvelusta tai rahaa joka ikisestä asiasta. Koska se on kuitenkin meidän kaikkien etu, että me ollaan mukavia toisille ja autetaan toisia ja tehdään yhdessä asioista. On se nyt mukavaa tehdä yhdessä hommia. Vai kuinka? Matka saunalle jatkuu. Kyllähän tässä kun katsoo tuota maisemaa tonnekin päin, niin kyllähän siinähän oikeesti niin kuin mieli lepää. Järvi, vähän paineiden liplatusta ja muutama talo siellä täällä, että onhan tää niin kuin hienoa suomalaista maalaismaisemaa. Mutta vähän semmoiseen tärkeämpäänkin asiaan tässä matkalla voisi vähän takertua. Tässä on nyt viime aikoina ollut vähän puhetta kanssa eräästä petoeläimestä, joka on kuulemma äärimmäisen vaarallinen vieraslaji Suomessa. Kaikki varmaan ajatteli, että nyt se rupeaa puhumaan somaleista, mutta ei sentään. Tällä kertaa puhutaan ihan vaan kissoista, jotka nekin kuulemma itse asiassa tulee Pohjois-Afrikasta. En edes tiennyt, mutta kuulemma näin on. En tiedä. Jotkut on sitä mieltä ihan rankasti, että kissat pitäisi vaan raakasti pitää kiinni aina, koska ne tappaa pieneläimiä, jyrsijöitä, lintuja, käärmeitä, käytännössä kaikkea pienempää. Ja kissahan on semmoinen, että se tuntuu tappavan ihan huvikseenkin näitä muita eläimiä, joka sinänsä on tietysti aika kamala ajatus. Kun aina kun tapetaan huvikseen, niin se kuulostaa kamalalta. Ja no, toisaalta taas sitten kissahan on, esimerkiksi meillä on kissa,
ja se kulkee vapaana. Mutta kissa on äärimmäisen tärkeä siinä, että se pitää talon erossa jyrsijöistä ja jyrsijät erossa talosta. Eli kissahan käytännössä hoitaa sen, ettei tarvi olla hiirenloukkuja, joihin lapset vois mennä kun räpeltää. Ei tarvitse olla rotan myrkkyä, mihin taas vois lapset mennä räpeltää. Kissa hoitaa tämän kaiken pois ihan sillä, että sä annat sille väillä vähän ruokaa. Ja no, tietysti se on varmasti sellainen, että se tappaa lintuja, niitä kuolee paljon. Mutta ei kissat mun mielestä välttämättä, tai mä en usko, että kissat on tekemässä Suomeen minkäännäköistä suoranaista invaasioa sillain, että jotenkin yhtäkkiä meillä olisi niin paljon kissoja, että kissat ajaisi joitain lajeja sukupuuttoon. Taikka, että kissat olisi ihmiselle vaarallisia, niin ei todellakaan ole. Elikkä mun näkövinkkelistä, niin ei kissan pahuus nyt ole ihan niin iso ja paha juttu, kun sen annetaan ymmärtää olevan. Mun mielestä kissa on hyötyeläin. Jyrsijät ei ole hyötyeläimiä. Kissa on hyötyeläin. Linnut on vaan niin kuin valitettava osa sitä, että tämä meidän hyötyeläin hoitaa nämä jyrsijät. Niin linnuille nyt on valitettavasti se kohtalo, että joskus nekin joutuu kissan uhriksi. Ja se on tietysti valitettavaa. Mutta en mä näki sitä asiaa niin kauheen pahana missään tapauksessa. Että mun mielestä kissa on hyvä asia. Vaikka se tuleekin sieltä Pohjois-Afrikasta. Tietysti joka ikinen saa olla mitä mieltä tahansa. Mutta kohta ruvetaan olemaan niin lähellä saunaa, että ruvetaan sytytteleen saunan pessä. Vihdoinkin perillä. No niin, ja nyt me ollaan vihdosta viimein päästy tänne saunalle asti, että päästään laittaa tulet saunaan ja jossain vaiheessa sitten ottaa pienet löylykki. Eiköhän me laiteta sauna tulille, että saadaan vähän lämpöä vanhaan suomalaiseen perinteiseen tyyliin. No niin, nytten on saunakin tulilla. Sinne noin puolen tunnin päästä pääsee lämmittelemään ja nautiskeleen elämästä. Mutta voiko tän hienompaa maisemaa olla, kun tosta kauniista lehtitunnelista katsoo eteenpäin? Nimenomaan. Kyllä se on oikeesti suomalainen järvimaisema, niin kyllä se vaan on kaunista katsottavaa. Ja tästä meidän nimenomaan pitäisi pitää kiinni. Että me saadaan tällaisesta vielä tulevaisuudessakin nauttia ja tulevat polvet saa nauttia. Ilman mitään ylimääräistä hömppää. Ei me ole tähänkään päivään mennessä näitä järviä pilalle saatu. Eikä me järkevällä suomalaisella toiminnalla niitä tulla saamaan. Vanhat polvet ei ajatellut luontoa. Ei meidänkään välttämättä tarvi. Sillain se kaikkein parhaana pysyy. Nobody does it better. Makes me feel sad for the rest. Nobody does it half as good as